Moikka ja tervetuloa mukaan mun viikon loppuun, tai tarkemmin sanottuna mun perjantaihin ja pieneen osaan mun sunnuntaita. Kerron vähän myöhemmin, että miksi näin. Mutta tässä eletään perjantai-aamupäivää. Mä aamulla ensin istuin tietokoneella hetken, editoin, sitten välissä kävin hakemassa ruokakauppatilauksen, purin sen osittain ja sitten menin jatkaan töitä tietokoneelle ja julkaisin uuden videon YouTubeen. Ja sitten onkin lounasaika. Kuule, koira. Tämä on minun ruoka. Sinä oot omas syönyt jo. Uima-allas on eilen täytetty ja tänä aamuna mä laitoin siihen vielä vähän lisää vettä. Tähän menee semmonen vähän reilu 9000 litraa, olisiko se joku 9100 litraa vettä. Ja tää oli siis jääkylymää, kun mä tuolta minkä asteista tuolta seinää ulkohanasta nyt sitten tuleekaan. Nyt tää oli 10,5 astetta ja mä laitoin ton lämmittimen päälle aamulla. Yritin töiden jälkeen hetkeksi aikaa rentoutua, söin. Ajattelin, että otan hetken niin kuin aurinkoa, mutta Alma oli sitä mieltä, että kuule, nyt lähdetään kävelylle. Niin, nyt me lähdetään. Nyt ajattelin aloittaa toteuttamaan sitä mun kukkabruukkuhässäkkää, mihin tulee ne kivet. Olisikohan nuo hyvät? Onkohan minulla sellaisia niin pihtejä, mitkä ei sitten leikkaa, millä mä voisin niin kääntää sitten ne sellaisia niin tylppäkärkisiä. Ja siis tämä meidän varastoprojekti on edelleen kesken. En viitti sen enemmän näyttää, mutta tämä niin järjestys täällä on nyt miljoona kertaa parempi. No niin, katsotaan miten mun käy. Mä nyt otin vaan tämmöisiä leikkaavia pihtejä, kun mä en löytänyt semmosia niinku tylppiä. Mä siellä on semmoset niinku tylpät pihit, millä pystyy kääntää sitten nää reunat. Ehkä mitä laittaa Petrille viesti, että onko meillä semmosia ennen kuin mä aloitan. Löytyy. Just tämmösiä mä tarve. Mitenköhän tää niinku kannattaisi toteuttaa? Ei se on muuta kuin alan tekemään. Nyt mä oon leikannut tän ensimmäisen reunuksen ja sit mä varmaan nyt seuraavaksi vaan yhdistän tai käännän nuo päät yhteen ja sit tähän pitää tehdä pohja. Voi että tämän tekeminen oli ihan mahdottoman mukavaa. Minä nautin. No tietysti oma osuutensa oli tuolla lämpimästi paistavalla auringolla. Tuossa oli siis todella kuuma tuossa terassilla, mutta siis mun sielu lepäs, kun mä sain olla tuossa auringossa ja sit näpertää tuommoista, niinku, mä oon välillä vähän huono semmosessa pikkutarkan tekemisessä, mulle ei välttämättä aina niinku sinni riitä, jos on oikein jotain pikkutarkkaa näpertämistä, mutta tääkin oli tämmöstä, että tää ei ollut niin justiinsa. Ja mikä parasta, että kun tää on tämmönen niinku oma projekti omaan käyttöön, niin tavallaan ei ole niinku paineita tehdä, tiedättekö, viimeisen päälle jälkeä. Ja mun mielestä tässä niin kuin tämän tyylisessä jutussa saakin näkyä se oma kädenjälki. Pohja pitää vähän nyt askarrella tähän näin. Katsotaanpas. Ensimmäinen ruukku tehty ja siis toihan nyt on ihan kivan näköinen. Mä just Petrille laitoin viestiä, että tossa niinku toimisi mun mielestä paremmin semmonen heinä. Mut sit Petri vastasi hyvin, että tämähän sopii oikein hyvin tähän meidän spa-osastolle. Mä ajattelin, että mä teen tohon vielä samanlaisen ja laitetaan se tonne toiselle puolelle. Tonne on jäänyt tommonen kenkä. Ja sit kukaan ei ole siihen vielä kyllä onneksi loukannut, mutta mä aina pelkään, että siihen joku loukkaan. Mä ajattelin, että mä laitan siihen eteen
eteen ton toisen. Mut ensin vettä ja kahvia. Kävin hakemaan Rasmuksen päiväkodista ja sain tehtyä ennen kuin lähdin niin tän toisen kehikon. Nyt viestää tänne paikoille, mihin mä tätä ajattelin. Elikkä tähän, näin. Se ollaan valmis. Siis tästähän tuli ihan yllättävän kiva. Nyt ei kaaju enää noin. Siis noin oli koko kesän viime vuonnakin, niin koko ajan kumossa, kun nuo on niin kevyet. Mutta eipä kaaju enää. Onhan nämä vähän tämmöset niinku... Nää ei ole ehkä mikään maailman niinku parhaimman näköiset muovikasvit, mutta paremman puutteessa ne nyt menee. Vaihtaa sitten joku toinen vuosi, niin siihen joku sitten vähän kivemmat, mutta ihan hyvä. Ja sitten ollaankin jo sunnuntai-aamussa. Näin kätevästi hypättiin koko lauantai yli. Mä vähän arvelinkin, että en lauantaina tuu mitään kuvaamaan, koska Petri tekee tällä hetkellä pitkää päivää töissä. Ja sit mulla oli lauantaille aika paljon kaikkea ohjelmaa. Oli Nellan jalkapallopelejä, niissä meni monta tuntia, oltiin Rassen kanssa kannustamassa. Ja sit sieltä kun päästiin kotiin, niin äkkiä vaan lapsille ruokaa. Sitten kauppaan ostaan Kiialle eväitä ja vietiin Kiia sitten bussille, lähti kisareissulle. Ja sit kun sieltä tultiin kotia, niin meille tulikin Nellan kaveri ja sitten kaverin äiti ja tytöt ui. Siis ajatelkaa, siihen uima-altaaseen ne meni uimaan, mutta se oli lämmennyt se vesi, kuulkaa. Hetkinen, se oli 10, mitä mä sanoin? Se oli, siis perjantaina kun mä pistin sen mittari, se oli 10,5 asteista se vesi. Ja nyt kun katsottiin ennen kuin tytöt meni uimaan, niin se oli 21 vai 22 asteista se vesi. Eli aika hyvin lämmennyt. Mulla on siis se lämmitin siinä ollut päällä, mutta mä luulen, että se ei ole se merkittävin tekijä siinä veden lämpenemisessä, vaan mä luulen, että se merkittävin tekijä on aurinko. Ja sit kun meillä on toi musta kansi, niin se auttaa niin kuin tosi paljon. Nyt mä alan peseen tällä tekstiilipesurilla auton penkkejä. Me ei olla kertaakaan näitä penkkejä pesty, ja sen näköisetkin nämä kyllä on. Mä ennen kuin aloin pesemään, niin mä imuroin auton, mutta kuten näette, nämä penkit on ihan hirveän likaiset. Mä tein sillä lailla, että mä ensin suihkutin pesuainetta joka puolelle, vähän niin kuin penkki kerrallaan. Ja sit kun mä olin antanut sen ihan pienen hetken vaikuttaa, niin mä imuroin sen pois. Ja sit vielä mä tein silleen, että sit kun mä olin imuroinut, niin mä sit vielä tein uudestaan, jolloin mä suihkutin sitä vettä samaan aikaan, kun mä imuroin. Onpahan vaikeasti selitetty. Mutta tein niinku tupla, ellen jopa tripla pesun. Ois saanut varmaan pestä vielä enemmänkin, mutta Rasse tossa juoksi kavereitten kanssa vähän niinku pihalta toiselle kavereitten pihalle ja meidän pihalle. Ja piti olla vähän silleen niinku kartalla, että missä mennään, niin ei voinut aivan täysin keskittyä tähän hommaan. Mutta voin kertoa, että tuli mustaa vettä. Mun pesuvesi ei ole koskaan näyttänyt tolta, kun mä oon sisällä pessy. Eli jos et ole auton penkkiä pessy, niin kannattaa pestä. Tuli muuten aika mielenkiintoisen näköistä vettä. Monen tunnin urakka takana, auto putsattu ja puunattu, ja nyt ajan tämän tuohon autokataukseen. Jos nyt yrittäis saada tämän romuvälikön täältä siivottua, mua ärsyttää, kun täällä on. Tää on ihan hirveän näköinen, mutta tähän vaan niinku kertynyt kaikki, mutta nyt laitetaan tää kunto.
heippatirallaa. Ollaan maanantai-aamussa. Mä sain just äsken sähköpostiviestin, missä sanottiin, että se mun perennatilaus on lähetetty. Jes. Mä just mietin viime viikolla, että milloinkohan se tulee. Ja se tulee ihan lähipäivinä. Niin mahtava ja miten hyvä ajoitus, koska Kokkolassa on tänään aika viileä. Täällä paistaa siis aurinko, mutta siellä on viileä. Just katsoi Ilmatieteen laitos näytti, että täällä on vain 7 astetta lämmintä. Eikä ole varmasti kaukana totuudesta, koska siellä oli vilipala. Ja kylmä tuuli, mereltä tuulee kylmästi. Ja loppuviikkoa kohden näyttää, että pitäisi lämmetä yli huomenna 17, sitten 20, 18, niin mä pääsen tekemään noita istutusaltaita. Voi että mulla on sormet syyhyä, että mä pääsen niitten kimppuun. Mun pitäisi vähän nyt vaan ideoida, että miten mä toteutun. Mulla on niinku vähän visiota, mutta no joo. Katsotaan sitä sitten myöhemmin. Tällä viikolla pääset siihen projektiin mukaan. Tänään kun on viileä päivä, niin se tarkoittaa sitä, että malttaa täällä kotona sisällä tehdä hommia. Meillä on siis täällä on tosi, no täällä näyttää just siltä, miltä kuvittelet, että näyttää meillä, kun me ollaan oltu vaan pihalla. Ja sit mä oon siis semmonen, että niinku, mulla niinku hanskat tippuu sisällä ihan täysin, kun on lämmin ilma. Niin, nyt tänään on siivouspäivä ja sitten taas loppuviikko touhutaan pihalla. Kiitos todella paljon, kun katsoit tämän vlogin ja mä yritän jokseenkin katsomiskelpoisia vlogeja nyt tällä viikolla saada aikaiseksi teille. Petri tekee edelleen pitkää päivää töissä, niin me oikein tiedä, että katsotaan millaista vlogia tulee, mutta tällä viikolla luvassa ainakin nyt koko talon siivousta, sitten ton istutusaltaan tekoa ja sit mä toivon, että me saatais iskan kanssa, katsotaan jos iskä kerkee, niin saatais edistettyä asuntovaunun vessaa ja no ainakin näitä. Oikein mukavaa viikkoa sulle, me nähdään huomenna. Moikka!